kuumat ja kosteat jutut. 0700 411 411. Scooter jyrää! Nyt live-CD:llä Saksan ja Englannin listojen valloittaja. Bailaa mukana. Scooter Encore. Tsekkaa myös upea DVD. Rohkea kimppalinja 0700 YKK. Joka ilta sama laulu. Mitä meillä on ruuaksi? Ja totta puhuen, et vielä tiedä. 70% ihmisistä ei tiedä, mitä illalla on ruuaksi. Mitään ei ole sulatettu, mikro ei kypsennä ruokia sellaiseksi kuin haluat, eikä purkkiruokaan viitsisi turvautua. Tulevaisuudessa voit ottaa mitä tahansa pakasteesta, laittaa sen uuniin ja herkullinen ateria on hetkessä valmis. Tulevaisuus on täällä tänään. Tässä on USA:n kulinaarisen instituutin palkinnon voittanut Flavor Wave-uuni. Tämä keksintö on ruoanlaitossa ja ruoan maussa yhtä tärkeä kuin tulen keksiminen. Flavor Wave-uuni kypsentää pakasteruuat nopeammin kuin mikroaaltouuni. Uuni kypsentää monella eri tavalla. Se grillaa, pahtaa ilmalla ja keittää ilmalla. Se paistaa, höyryttää ja hauduttaa. Pakasteateria on valmis muutamassa minuutissa, eikä uunia tarvitse esilämmittää. Tavallisessa ruoanvalmistuksessa käytetään vain yhtä kuumennusmenetelmää, mutta patentoitu Flavor Wave-uuni käyttää lämmön johtamista, lämmön konvektiota ja läpäisevää infrapuna-aromiaaltoa. Nämä kypsentävät tuoreen tai pakastetun ruoan pinnan alta herkulliseksi ja terveelliseksi ilman lisärasvaa, voita tai suolaa. Koko aterian kypsentäminen käy nappia painamalla. Aromiaalto sulkee ruoan luonnolliset aromit ruoan sisään, mutta antaa rasvan valua pois. Vihdoinkin voit valmistaa ja nauttia aterioista helpommin tämän uuden teknologian avulla. Se on vastaus kysymykseen, mitä meillä syödään aamiaiseksi, lounaaksi, päivälliseksi tai siinä välissä. Näytämme nyt, miten tämä uusi teknologia toimii. Näytämme, miten syväjäädytetty kana valmistetaan täydellisen meheväksi alle 2 tunnissa. Vieraanamme on tänään kokkeja, karjan kasvattajia, tavallisia ihmisiä ja ravintoloitsijoita, joista kaikki käyttävät ja suosittelevat Flavor Wave-uunia. Käymme hienossa ravintolassa, jossa vieraille tarjotaan Flavor Wave-uunissa kypsennettyjä aterioita. Kuulemme, mitä ravitsemusterapeutilla on sanottavanaan suoraan pakastimesta kypsennetystä ruoasta. Näemme jopa, miten umpijäässä oleva 5 kilon kalkkuna kypsennetään herkullisen mehukkaaksi ja houkuttelevaksi alle 2 tunnissa. Tästä ruoanvalmistuksen uudesta aallosta kertovat meille enemmän Jan Muller, mies, joka tietää paljon kokkaamisesta, ja Mel Arthur, mies, joka tietää paljon syömisestä. Come on, Jan, where are you? Guy invites me over for dinner. I can't believe he invites me over for a steak dinner, and the steaks are sitting out here. They're hard as a rock. I mean, I've got places to go. Jan, come on, Jan, where are you? Hey, I'm right here, Mel. Hey, Jan, how you doing, buddy? Good to see you. Thanks Great, for coming great. over for dinner. What's with the steak dinner here? You told me we were gonna have steak dinner. I mean, I'll have to go home and shave again by the time this is done. No, you won't. As a matter of fact, I'm going to cook these 12-ounce ribeye, frozen steaks, Right. frozen solid, Right. in 22 minutes in my Flavor Wave oven. Okay, and then I'm gonna go take you over to a place where they have guys with a net and white coats because you can't do that. Watch. All I have to do is just take the steaks right out of the freezer, frozen solid, Yeah, okay. put a little bit of seasoning on them, Right. and then just put them right into my Take a look at how beautiful they've turned out. These are gorgeous, but I still find it hard to believe, Jan, that they are cooked all the way through, straight from frozen. This is unbelievable. Let me see. Watch Okay. this. Wow, Now take a look. that is perfect. Is that a medium. beautiful? Wow, that is gorgeous. Can I have a taste of that? Can't believe it's going to taste as good as it looks. Let me There see you go. this. This is fantastic. I can't believe you did that. Remember, frozen solid, 12-ounce ribeyes, right from the freezer to the table in 22 minutes. And what does it taste like? Heaven. I mean, that is as good as in any steakhouse you could go to in America. This is incredible. Take a look at this. Here's Okay. the one that everybody wants to be able to do at home. Frozen. Solid. Whack. Okay, whack it. There you go. No, That's it's it. Show frozen. them it's frozen. Hey, I want it. frozen. Yeah. Okay. I'm going to take just a little dry seasoning. Now, you can pick this up in any store or make Okay. it yourself at home. It's going to cook How the long? chicken in 12 minutes. You can't defrost that in 12 Cook minutes in a time microwave. And start, set it, Okay. and walk away. All right. Salmon steaks. They're beautiful. You're not going to ruin those frozen salmon steaks just Melissa. by putting them in there. Come on. Here's the problem with cooking salmon or any type of fish. The smell. The smell, it's Right. disgusting because that Right, salmon that's true, yeah. skin just reeks. It just fills Right. up the whole house. Well, I brought home my Flavor Wave. I Right. cooked the salmon steaks and couldn't smell it. And this is going to cook in how long?
10 minutes. How does this work? I've never seen anything like Well, this. listen, first of all, you have never ever before seen a portable oven for the home that does what the Flavor Wave oven does, because it cooks Right. with all three types of heat. Conductive heat, which Okay. is just like cooking in a frying pan on top of your stove. Okay. Convection heat, which is like turning on your regular oven and cooking with hot air. Right? Okay. But the secret to the Flavor Wave oven Right. is the third type of heat. We're using infrared radiant heat. Wow. Now, you've never heard that before. Mel, you've seen the Flavor Wave oven. Right. Cooked from frozen steaks. Right. Frozen chicken breasts. Frozen salmon steaks. Right. Right? But you haven't seen anything yet. Take a Right, look at which this. is? Hey, your chicken. My chicken. That's your chicken. Thank you. I never got anything. 4 before. pound frozen chickens. Bring it over All here. right. Now, Right. I'm going to take my frozen chicken. Okay. I'm going to place it breast side down in my Flavor Wave oven. Okay. I'm going to put on my seasoning, my dry Right. seasonings. I can just put this down. Okay. I can select my cook time. I start it, and I walk away. What does that mean? It means if I'm a working mother, I could go take my shower, check my email, walk the dog. When you defrost foods, you actually release the bacteria. And some very serious foodborne illnesses can be lurking in that meat. In terms of nutritional biochemistry, what's ideal with food is to go from the freezer to the cook state with nothing in between, and from the cook state into the body. It's beeping. Hey, it is, Bella, because our chicken, believe it or not, from frozen solid is done in just 1 hour and 20 minutes. Look at that. Here's what's great about cooking with Man. the Flavor Wave. You've got all of the juice of the chicken right inside the meat. It's cooked perfectly, but it's cooked from frozen solid in just 1 hour and 20 minutes. Stay tuned as we cryogenically freeze a chicken, then cook it in the Flavor Wave. Jan, I'm amazed. The folks in the audience are amazed. The folks at home are amazed. And it's simple. Nobody's ever seen a way to cook food like this. The thought to go from the freezer into an appliance and come out with the greatest tasting meal they've ever had is absolutely foreign. But this is unique because you are talking about this unique scientific technology that uses infrared to cook deep into the meat to give you the most flavorful meal you've ever had in your life. Tässä on USA:n kulinaarisen instituutin palkinnon voittanut Flavor Wave-uuni. Flavor Wave-uuni kypsentää pakasteruuat nopeammin kuin mikroaaltouuni. Mikä tahansa ateria pakastimessasi on nyt pikaruokaa. Uuni kypsentää monella eri tavalla. Se grillaa, pahtaa ilmalla ja keittää ilmalla. Se paistaa, höyryttää ja hauduttaa. Pakasteateria on valmis muutamassa minuutissa, eikä uunia tarvitse esilämmittää. Tavallisessa ruoanvalmistuksessa käytetään vain yhtä kuumennusmenetelmää, mutta patentoitu Flavor Wave-uuni käyttää lämmön johtamista, lämmön konvektiota ja läpäisevää infrapuna-aromiaaltoa. Nämä kypsentävät tuoreen tai pakastetun ruoan pinnan alta herkulliseksi ja terveelliseksi ilman lisärasvaa, voita tai suolaa. Koko aterian kypsentäminen käy nappia painamalla. Aromiaalto sulkee ruoan luonnolliset aromit ruoan sisään, mutta antaa rasvan valua pois. Vihdoinkin voit valmistaa ja nauttia aterioista helpommin tämän uuden teknologian avulla. Se on vastaus kysymykseen, mitä meillä syödään aamiaiseksi, lounaaksi, päivälliseksi tai siinä välissä. Flavor Waven käyttö on helppoa. Laita ruoka säädettävälle ritilälle, peitä se ja säädä teho- ja kypsennysaika. Mukana tulevasta ohjekirjasta näet, miten suosikruokasi valmistetaan Flavor Wavella. Automaattinen ajastin varmistaa sen, että ateriasi ovat joka kerta herkullisia. Flavor Wave-uunissa voit valmistaa kokonaisen aterian, lämmittää pakasteruokia, kuumentaa ja ruskistaa välipaloja. Käynnistä laite ja voit lähteä pois. Lapsetkin osaavat käyttää sitä. Flavor Wave on oma täydellinen kokonaisuutensa. Siitä ei tule hajua eikä savua, eikä esilämmitys ole tarpeen. Voit säästää jopa 75% sähkölaskussa. Flavor Wave kypsentää 25% nopeammin kuin tavallinen uuni. Sitä ei naarmuta metalliveitsikään, ja siihen mahtuu jopa 5 kilon kalkkuna kokonaisena. Kannettava, kompakti uuni kulkee kevyesti minne tahansa. Laitteen pohjaa voi käyttää myös tarjoiluastiana. Se säästää tilaa asuntoautossa, asuntoloissa, mökillä, veneessä. Teflonpäällysteinen pannu, grilli ja kirkas, kevyt supervahva muovikupu voidaan kaikki pestä astianpesukoneessa. Muutama pyyhkäisy ja Flavor Wave on taas valmiina palvelukseen. Jotta saat Flavor Wave-uunistasi täyden hyödyn irti, saat sen mukana Flavor Wave-keittokirjan täynnä reseptejä ja ateriaehdotuksia. Tilaa oma Flavor Wave-uunisi soittamalla ruudussa näkyvään numeroon. Meistä se on varmasti helpoin tapa kokata
Ja sillä saat valmistettua kaikkien aikojen maukkaimman aterian.